Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat saaret ja veljet. Nyt on pääsiäisaika ja se on jotenkin aina kuitenkin pääsiäinen, kun se päättyy sinne ilojuhlaan, se on vähän niin kuin hiljentymisenkin aikaa. Ja se on erityinen aika meille kristityille. Se on meidän tärkein niin kuin juhlapyhän aika, varsinkin se sanoma siinä, riippumatta milloin sä sitä pääsiäissanomaa mietit, se on aina ajankohtainen. Ja mulla on ollut pitkä aikaa tämmöinen aihe ollut mielestä, mä pääsiäisenä puhuisin tästä ja nyt tullaan pääsiäisen aikaan, niin Getsemane. Mennään Matteuksen evankeliumiin, joka on niin kuin uskonnollisille ihmisille kirjoitettu, että he tulisi elävää uskoa. Sen takia siellä herätellään hyvin vahvasti ja mäkin mitä mä otan, niin on vuori saarnasta, jossa mennään semmoisten uskonnollisten muotomenojen sijaan semmoiseen aitoon rukoukseen ja Jumalan yhteyteen. Ja kun mulla on tämä Getsemanen aihe, niin sitä on mahdotonta lähestyä ilman, että me lähestymme kysymystä, mitä on rukous ja miksi me rukoilemme. Ja Jeesuksen opetus rukouksesta, Matteus 6, sieltä jakeesta 8. Hän puhuu tässä, että äläkää rukoilko näin ja noin tehkö ja niin edelleen. Niin sitten hän sanoo täällä jakeesta 8, Matteus 6, älkää siis olko heidän kaltaisiaan. Älä rupia jäljittelemään uskonnollista maailmaa, äläkä yritä olla semmoinen. Sillä teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette ennen kuin häneltä anottekaan. Eli tässä lähtökohdassa mennään, että meidän rukous ei ole niin kuin semmoista luettelua, että muistan kaikki mahdolliset luetella siihen ja kaikki mahdolliset asiat viedä sitten Jumalalle, koska Jumala kaiken tietää. Vaan ne asiat, jotka erityisesti on sydämelle ja oikeastaan henki auttaa meitä rukoilemaan. Mutta tämä Isä meidän rukous, kun me mennään tähän sitten, Jeesus sanoo, miten meidän tulee rukoilemaan, käyn tämän alkupuolen vaan. Niin tässä ei ole ne aiheet, mitä meillä yleensä on, jos joltakin pyytää, että onko sulla rukousaiheita, niin yle tulee joku sairaus tai joku läheisen hätä tai taloudellinen joku hätä ruuasta tai joku muu puute. Niin Jeesus opettaa ihan toisella tavalla lähestymään Jumalaa, etsimään ensin hänen valtakuntaansa ja hänen vanhurskauttaan. Rukoilkaa siis te näin, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Ja tähän mä pysähyn tämän rukouksen suhteen, tähän alkumetreille, näiden asioiden, mitä tässä sanotaan, avaamiseen. Tässä on valtavan paljon oikein kristillisestä elämästä, Jeesuksen seuraamisesta, uskosta, näissä kolmessa jakeessa, mitä mä tässä luin, ja oikeastaan näissä kahdessa, missä tiivistytään Isä meidän rukouksen alkuosa. Pyhitä nimesi. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Näin alkaa Isä meidän rukous. Tämä on tärkeä asia. Eikö se ole niin, että mikä ensimmäisenä niin on niin tärkeimpiä. Kaikista tärkeintä ihmiset saisi tuntea ja kuulee nimen Jeesus. Kun minäkin kuuntelen jonkun saarnaa, niin mä monesti sitten, varsinkin jos on joku kirkollinen, josta ei ihan varmaan tiedä, onko se lintu vai kala, onko se uskovainen vai uskonnollinen vai mikä se on. Mä odotan, että tuleeko sieltä Jeesus. Puhuuko se Jeesuksen Kristuksen evankelium? Tämä on Jumalankin meihin laittama tahtotila, että Jeesuksen Kristuksen nimi saa muuttua kirosanaksi, kirosanasta kiitossanaksi. Kyllähän maailmassa huudetaan, että voi Kristus ja niin edelleen, mutta meille se on pyhä nimi, että monet tulisi tunteen Jeesuksen Kristuksen nimeä, että sillä on se erityinen merkitys, pyhitä, että ihmiset ymmärtäisivät, että se ei ole vain Jeesus joku vitsi tai puhutaan niin kuin Jeesus-teipistä, vaan todella kuinka meillä on pyhä, kallis, uhrikaritsa, Jumalan poika, kirkastettu ja kaikkia taivaita ylemmäksi laitettu Jumalan poika. Pyhitä sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tässäkin heti meistä on hyvin riisuva tämä toinenkin. Ei ollut, ei pyhitetty omaa nimeä, ei omaa virman nimeä, ne jätettiin pois. Tuli, että pyhitä sinun valtakuntasi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tämäkin on semmoinen, että minä niin kaivattaisiin, että siellä nyt näyttää olevan esimerkiksi Venäjä sillä mielellä, että se kaipaa, että sen valtakunta tulisi sinne ja
Tietysti on vähän NATOkin haluaisi omaa valtakuntaansa ja maailman päälle on näitä valtakuntia yritetty rakentaa. Mutta ei, meillä on tämä toive, että tulkoon sinun valtakuntasi. Tämä tarkoittaa, että evankeliumi leviää. Tietenkin se lopullinen täyttymys on rauhan valtakunta ja sitten vielä iankaikkinen taivas, mutta että tämä Jumalan hallinta saisi tapahtua. Ja kyllä se voi olla, vaikka ajatellaan joku pienikin työpaikka tai yhteisö tai koulu, niin kyllä sielläkin voi Jumalan valtakunta tulla sillä, että Jumalan asettamat ihmiset, Jumalan tahto ja järjestys alkaa tapahtua siellä, että hänen tekonsa tulee ilmi. Tulkoon sinun valtakunta. Ja sitten tässä kolmannessakaan päästä vielä meidän omia asioita. Vaan tässä rukoilta, tapahtuuko sinun tahtosi? Ja tämä on Getsemanessa kysymys. Sinun tahto, Herra, ei se mitä minä tahdon, vaan sinun tahtosi. Ja tämä on kaikista vaikea asia. Tämä on hyvin vaikea. Meidän liha tahtoo tehdä omaa tahtoa. Vaikka meillä olisi jonkun verran oikeakin tahtoakin, niin siinäkään me rukoilla tapahtuuko sinun tahtosi, että Jumalan tahto. Kyllähän kaikilla on niin oikea hyvä tahto, että jos vaikka ajatellaan nyt semmoinen karikatyyrinen esimerkki, mutta että, niin kuin, että kuinka moni haluaa, että seinällä jokelaiset kuulee evankeliumi ja ne pelastuu, niin kyllä joku käsi nousi täällä. Niin, sitten jos kysytään, että no, ketkä haluaa lähteä, että tapahtuisi tämä sinun tahtosi, että lähdetään kertoa Jeesuksesta. No en mä tiedä, kun mulla on nyt semmoinen, mun pitäisi mennä käymään siellä ja kaikki nämä verukkeet tulevat. Me ollaan Villen kanssa joskus keskusteltu tästä, kun mullakin on saattanut tulla semmoisia verukkeita, kun liha laittaa hantti. Tai ei, kyllä se on sitten mentävä. Mutta tämä on kaikista vaikea asia. Tämä on risti ottaminen ja tämä on elämänsä kadottaminen. Tästä on kysymys. Tapahtuuko sinun tahtosi? Ja lähdetäänpä tänne, millä lailla Jeesuksen kohdalla tämä toteutuu ja miten tämä koko pääsiäinen lähtee tästä liikkeelle. Ja koko pääsiäistä ei olisi ilman Getsemaneja. Se lähtee siitä liikkeelle, se on se perusta, se pohja, se kaikki, mistä lähdetään liikkeelle. Matteus 26 luvusta lähdetään menemään. Täällä on pääsiäisateria ja niin edelleen. Juudas on jo siellä lähtenyt omille tielleen. Niin sitten on tämä ratkaisun laakso. Minä uskon, että, ja mä tuun kohta avaamaankin tästä, että tämä oli Jeesukselle kaikista vaikein paikka. Jakeesta 36. Mennään tätä pikkuhiljaa. Matteus 26. Sitten Jeesus tuli heidän kanssaan Getsemane-nimiselle maatilalle. Paremmin tuo on niin kuin puutarha. Ja hän sanoi opetuslapsillensa, istukaa tässä sillä aikaa, kun minä menen ja rukoilen tuolla. Ja hän otti mukaansa Pietarin ja ne kaksi Sebedeuksen poikaa. Ja hän alkoi murehtia ja tulla tuskaan. Silloin hän sanoi heille, minun sieluni on syvästi murheellinen kuolemaan asti. Olkaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Näin alkaa Getsemanen tapahtuma, koko pääsiäistapahtuma jostakin. Jotta hän ei jotain pääsiäiskulukkuita tai muita, niin hyvin monesti täältä alkaa. Joskus voi olla palamusunnuntai tai jotakin muuta, mutta se ydin juttu, se viimeinen yö, se tapahtumien sarjan ketju, joka johtaa lopulta Jeesuksen kuolemaan ristille ja 3 päivää sen jälkeen ylösnousemukseen. Se alkaa kaikki ennen kuin hänet tuomittiin, ennen kuin mitään tapahtui, ennen kuin hänet vangittiin, niin se alkoi tästä Getsemanesta. Siitä lähdetään oikeastaan liikkeelle, missä oli ne ratkaisun paikat. Siellä ei toki ehtoollista aikaisemmin ja semmoista, mutta että tämä oli se vaikea paikka. Getsemane tarkoittaa kirjaimellisesti, tulee 2 hebreankielen sanasta, tarkoittaa öljyjen puristamo. Ja siellä oli paljon tämmöisiä oliiviöljypuita ja se saattoi olla, että siellä oli tämmöinen öljykuurna, jossa öljyä tehtiin. Ja sitähän tehtiin sillä, että otettiin oliiveita, ne oli semmoisissa harvoissa säkkeissä ja ne pistettiin niinkö kasaan ja sitten hirveä painotaakka siihen päälle, kivejä, parruja, punnuksia ja ne rusentune oliivit siihen ja niistä valuu sitten se hyvä öljy ulos. Se oli Getsemane, merkitsi tämmöistä öljypuristamoa. Me nähdään myös, että Jumalan poika oli valtavan taakkoja ja puristuksia keskellä täällä, niin kuin me tässä luimme.
luimme tästä, ja hän sanoi, että minun sieluni on syvästi murheellinen kuolemaa asti. Ja tämä ei tarkoita sitä, niin kuin joku voi tuon lukea sillä tavalla, niin kuin minäkin olen monesti lukenut, mutta mä rupesin tuota syvemmin tutkiin, niin monet ajattelee, että se tarkoittaa, että hänellä alkoi nyt tuska, joka kestää sitten sinne asti, että hän on kuollut. Vaan se tarkoitti sitä, että hän oli niin kuin kuoleman tuskassa tuossa hetkessä. Ja me kohta tullaan, kuin syvää se hänen tuskansa oli tuossa. Mutta hänen sielunsa oli syvästi murheellinen, ei hänen henkensä. Meillähän voi olla sillä tavalla, että meillä on kahdenlaista murhetta. Yksi murhe on sitä Pyhän Hengen antamaa murhetta, kun me teemme syntiä ja saamme synnin tuntua. Ja Jumala sana alkaa valaisee ja näyttää, kun me olemme penseitä tai kuinka me olemme tehneet väärin tai syntiä. Jeesuksella ei ollut tämän tyyppinen murhe. Vaan hän otti kaikkien ihmisten synnin kantaakseen tuossa. Hänellä oli kaikki se muu murhe siinä, se tuska, se malja, johon kohta mennään. Ja se oli niin, mennään tähän, kuin suuri tämä hänen tuskansa oli kohta. Mutta tämä Jeesuksen rukous tässä. Tuskassa on hyvä rukoilla ja se on, siinä voi tarvita, niin kuin Jeesuskin kaipasi, että olisi muutkin ollut mukana rukouksessa. Mulla oli itsellä semmoinen, että mä kävin tässä, niin kuin veljelle kerroin, niin oli korona tuossa. Ja kävin lävitse ja todella kova kuume kävi siinä ja sitten oli lihaskipuja ja sitten oli vähän maakin sekaisin, mutta siitä nyt on elevytty. Niin kyllä se semmoinen tuska ja semmoinen koko kuumehoureissa, että melkein 40 kuumetta, niin kyllä se niin menee pää niin sekaisin, että, siinä, niin kuin, että miten pystyy keskittyä, kun se tuska menee tässä ylite, ja Jeesuksella tämä tuska oli raskas, niin tässä sanotaan sitten jakeesta 39, ja hän meni vähän edemmäksi, lankesi kasvoilleen ja rukoili sanoen, isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malli. Jotkut sanoo semmoinen, ettei Jumala ole kolmiyhteen, ettei siinä useita persoonia. Tässä se tulee kukistettua semmoinenkin harhaluulo. Tässä me näemme isää, hänen tahtonsa ja poika. Jeesuksella oli oma tahto tässä. Mutta sitten hän jatkaa. Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Tapahtuuko sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa? Niin kuin minä tuon isämmällä rukoilin aloin. Tämä Getsemanen paikka on semmoinen, jossa Jeesuksen punnittiin ja koeteltiin ehkä kaikista kovimmin tässä, että hänen tahtonsa valitsi sen ristintien. Tässä alkoi se ristintien käyminen. Ei niinkään siinä, kun hän tuli sieltä suuresti juhlittuna, hoosiannaa laulettiin, Jeesus tuli sieltä. Palamuoksia heiluteltiin, hän tuli siellä aasilla, tuli sinne Jerusalemiin kuninkaana juhlittuna. Ei se ollut vielä ristiottamista. Se on moni, kun ihminenkin tulee uskoon, niin se ajattelee, että se on tämmöistä juhlaa vaan yhtä, että me vaan muut kukittaa ja me kävelemme punaisella matolla. Mutta sitten tulee ne, kun Jumala alkaa sulle näyttää synnisynnyksiä. Ja rupeaa se todellisuus siinä avautuu, niin sen huomaa, että tämä onkin ristintie. Ja tässä on koko evankeliumi tässä. Isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malja. Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Tämä on koko evankeliumi tässä, joka kadottaa elämänsä, löytää sen. Ja se ei voi olla Jeesus seuraaja, joka joka päivä ottaa ristiensä ja käy tätä Getsemanea lävitse. Ja tästä Getsemanesta se uskoon tulokin alkaa monella. Tämä ristin tie alkaa täältä monesti. Jeesus ei siis ottanut kantaakseen sitä ristiä suinkaan Pilatukselta, vaan tässä. Tässä hän taistelee sen tuskassaan. Sen sinun ja minun sielujen pelastukseen, Jumalan poika, käytämään lävitse. Ja se on myös meidän uskovaisilla, että joka ei yksinäisyydessä ota sitä ristiä, niin se ei taho kestää siellä tositilanteessa sitten ihmisten edessä. Mutta Jeesus kesti Pilatuksen edessä, koska hän oli jo taistelun käynyt täällä. Hän oli jo se kilvoituksen käynyt. Tuossa oli eräässä lehdessä semmoinen juttu tuli tässä mieleen tämmöistä, mikä on vaikea ja mikä on helppoa. Tämä Getsemane näyttää inhimille, että eihän Jeesusta kukaan lyönyt tässä. Eihän häntä ruoskittu. Eikä hänellä ollut ristiä tässä. Miten tämä voi olla vaikea paikka? Inhimillisesti ajateltuna niin kuin tuntuu, että tämmöinen on niin kuin, mikä on helppoa ja mikä on vaikeaa. Niin tuossa oli semmoinen lehtijuttu, pisti silmään, kun selasin tuossa.
lehteä, ja siellä oli, niin kuin monesti tämmöisiä uutisia on, niin siellä joku sensuroitu elokuva, ja siitä uutisoitiin, että sen kohtaukset olivat liian rohkeita televisioon. No mitähän rohkeaa he ovat tehneet? Jotain todella vaikeaa vanhurskasta tuoneet totuuden? Ei, syntiä tietenkin se. Se oli joku semmoinen syntille haureellinen elokuva. Maailma pitää rohkeana synnintekoa. Ei se mitään rohkeutta, se on typeryyttä, se on helppoa. Vanhurskaus on vaikea. On helppo pettää vaimoansa ja hylätä vaimo. On vaikea olla uskollinen vaimollensa. Vanhurskaus on vaikea. Ja Jeesus oli tässä vanhurskauden tiellä. Taisteli tämän tahdon taistelun täällä ja nöyrtyi isän tahtoon, ja sen takia meillä on pelastus. Kaikista kovin taistelu. No hän rukoili tässä tämmöistä, että jos mahdollista, niin mennä tämä, niin kuin sanotaan, niin tämä mallia pois. Niin menkö minulta pois tämä mallia? Mikähän tämä malja on? Miksi sanaa malja käytetään? Jos me avaamme vanhasta testamentista, mä otan Jeremian kirja 25 luvusta, me ymmärrämme nyt sen valossa, mitä tuo malja on. Tämä on valtavan toistuva elementti, tämä malja, kuinka se on Raamatussa monissa kohdassa liittyen Jumalan vihaan. Katoppa, mitä Jeremia kirjoittaa 25 luvussa. Tuosta maljasta, jonka Jeesus oli juova. 25 ja 15. Sillä näin sanoi Herra Israelin Jumala minulle. Ota tämä vihan viinin malja minun kädestäni ja juota sillä kaikki kansat, joiden tykön minä sinut lähet. He juovat ja horjuvat, tulevat mielettömiksi miekan edessä, jonka minä lähetän heidän keskelle. Ja minä otin maljan Herran kädestä ja juotin kaikkia kansoja, joiden tykö Herra minut lähetti. Jerusalemia ja Juudan kaupunkeja ja sen kuninkaita ja ruhtinaita tehdäkseen heidät raunioksi, kauhistukseksi, ivan vihellykseksi, kiroukseksi, niin kuin tänä päivänä tapahtuu. Jeesus tuli ivaksi. Jeesus tuli kiroukseksi meidän edestämme, koska Raamattu sanoi, että jokainen, joka on puuhun riipustettu, on kirottu. Hän tuli kauhistukseksi, ivaan vihellykseksi, raunioksi. Kaikki tämä oli hänelle tuleva, kun hän otti tuon vihan maljan meidän edestämme, meidän pahojen tekojen tähden, jotka ansaitsivat rangaistuksen. Hän syyttömänä otti tuon ja joi meidän edestämme. Sen takia minä uskon, kun ilmestyskirja puhuu Jumalan vihan ajasta. Ja siellä puhutaan, kuinka Jumalan vihan maljat vuotavat kaikkien kansojen päälle ja tapahtuu hirveitä asioita täällä maan päällä, että me emme joudu siihen, koska minun vapahtajani joi jo kaikki nuo vihan maljat. Hän joi jo sen maljan ja otti sen meidän edestämme. Ystävä, kun ensi kerralla otat ehtoollista, ja sinulla on se ehtoollismalja siinä. Mieti, mitä Jeesus joi siitä se viha maljan, että sinä saat juoda se armoveren. Kristuksen veren, kun sinä saat juoda. Ja vertaat ja mietit sitä, että hän kantoi sinun vihaan. Se viha, mikä on kaikkien jumalattomien yllä, hän kantoi sen meidän syntien tähden. Kaiken sen viha. Hän kantoi. Mistä oli pieni katkelma vaan tuossa Jeremiassa, josta muualla puhutaan paljon tästä vihan maljasta. Tämä oli se malja. Se ei ollut mikään semmoinen kevyt asia, mikä Jeesus siellä paini, minkä asia hän tiesi, mikä oli nyt kysymyksessä. Ja Luukkaan evankeliumi, joka kertoo tästä samasta Getsemanen tapahtumasta, antaa meille lisää valoa siihen, mitä siellä tapahtui. Koska ne on niin ihmeellisiä nämä tapahtumat, että niitä ei yksi evankelista pystynyt aina kirjoittamaan kaikkia tyhjentävästi, vaan näitä pitää tällä rinnakkain lukea. Luukas 22. Ja täällä on Jeesus rukoilemassa. Ja täältä jakeesta 22 luvusta jakeesta 43.
ollaan Getsemaneissa. Niin hänelle ilmestyi taivaasta enkeli, joka vahvisti häntä. Huomaa, enkeli ei tullut ristille vahvistamaan, ei Pilatukseen eteen, ei silloin kun häntä pilikattiin, vaan Getsemaneen. Tämä oli niin tuskainen paikka, tämä Getsemaneen yö. Niin raskas oli, niin kuin Jeesus sanoi, että hän on niin kuin kuoleman kielissä siinä tuskassa. Hän tarvii enkeli vahvistamaan, ettei hän kuole siihen tuskaan. Näin minä uskon. Ja sitten sanotaan, ja kun hän oli suuressa tuskassa, rukoili hän yhä hartaammin. Ja hänen hikensä oli niin kuin veripisarat. Tuossa vielä kuningas Jaakon käännös sanoo, suuret veripisarat, jotka putosivat maahan. Niin suuri oli hänen tuskansa. Ja lääkärit osaa tästä sanoa sitten tarkemmin tästä tuskasta, että ihmisellä todella voi olla tila, kun hän on äärimmäisessä tuskassa, niin hänen hikensä voi muuttua vereksi, hän hikoilee verta. Se on ihan mahdollinen tieteellinen selitys tälle, mutta se kuvaa äärimmäistä tuskaa. Miettikääpä tämän valossa sitä sanaa, kun Raamattu kehottaa meitä muistamaan Kristusta, kuinka hän kärsi. Ja siellä sanotaan, että ette ole vielä tehneet vastarintaa syntiä vastaan verille asti. Tässä Jeesus teki syntiä vastaan taistelua verille asti, että hän tekee isän tahdon, että hän ojentautuu siinä isän tahdon, tapahtuuko sinun tahtosi. Niin kuin me luimme rukouksen, niin hän aloitti rukoilemaan, että minkä tämä minulta pois olisi mahdollista. Ei se ollut Jeesukselle miellyttävä tie, mutta se oli oikea tie. Hän tiesi, että näin tulee tehdä, koska tämä on isän tahto. Hän taisteli syntiä vastaan verille asti. Ja tiedätkö, tämä on ensimmäinen kerta ristin tiellä, kun Jeesus vuodattaa verta. Hän vuodattaa 7 kertaa verta. Ensimmäinen on, kun hän hikoilee tässä verta. Ja ne me tippuvat maahan asti. Mä kohta avaan, miksi maahan asti. Sitten hänet ruoskittiin, mainitaan seuraavana. Mä en näitä kaikkia Raamatun jakeita meistä avaamaan tässä. Sitten kolmantena hänen laittiin piikkikruunu päähän. Neljäntenä häntä lyötiin kasvoihin. 5. hänen käteensä lävistettiin, 6. hänen jalkansa ja 7. kerta, kun hän vuoti verta, oliko hänen kylkensä, sydämensä lävistettiin keihäällä. Kaikki tämä meidän syntiemme tähden. Niin suuri oli Jumalan viha, niin suuren tyydytyksen se täytyy vaatia. Mutta miksi 7 kertaa? Miksi ei 6 kertaa, 5 kertaa tai 12 kertaa? Miksi 7 kertaa piti olla? Alkaen tästä ensimmäisestä veripisarasta siellä Getsemanessa, kun hän vuoti verta. Me veljen kanssa käytiin 3. Mooseksen kirjaa. Käväpäs ystävä sieltä yksi jae paikka. Mä voisin käydä valtavan monta. Täällä puhuu valtavan monesti tämä sama asia tulee esille 3. Mooseksen kirjassa, 4. Mooseksen kirjassa ja laissa, lain vaatimuksessa uhrien syntien sovittamisesta ja uhrista. Otetaan esimerkkinä 3. Mooses 16 ja sieltä jakeesta 14. 3. Mooses 16 ja jae 14. Ja hän ottakoon mullikan verta ja pirskottakoon sitä sormellansa armoistuimme etupuolelle. Ja armoistuimme eteen hän pirskoittakoon sormellansa verta 7 kertaa. Sitten hän teurastako kansan syntiuhri kauriin ja vieköön sen verta esiripun sisäpuolelle. Ja me muistamme pääsiäisenä tuo esirippu ratkesi kahtia. Tehköön sen verellä, niin kuin hän teki mullikan verellä, pirskoittako hän sitä, eli tippaskoon tämä veri, armoistuimelle ja armoistuimme eteen. Ja näin hän toimittakoon pyhäkölle sovituksen. Tulee asia kuntoon Jumalan kanssa. Israelilaisten saastaisuuden ja hänen rikoksista ja heidän rikoksista. Sovitus. Israelilaisten saastaisuuden ja rikosta olivatpa heidän syntinsä minkälaiset tahansa, vaikka ryöväri ristillä. Näin hän tehköön myös ilmestysmajalla, joka on heidän tykönänsä, keskellä heidän saastaisuuttansa. Verta pirskomalla. 7 kertaa.
Huomaatko, miten tarkka tämä koko evankeliumi työ ja Jeesuksen ristin työ on? Kuin tarkasti, kuin monta kertaa hänen piti vuotaa verta, kuinka nämä kaikki yksityiskohdat täytyy mennä nappiin, täytyy täysin täyttää Jumalan vanhurskaus, muuten meillä ei olisi anteeksi antamusta. Koska tässä sanottiin, että tämän piti olla niin täydellinen, että olivatpa heidän syntinsä minkälaiset tahansa, niin nuo 7 kertaa, kun se verta vuoti, niin se oli riitä. Jeesuksen veri riittää. Mutta miksi maahan? No, jotta me ymmärrämme tämän tilanteen, meidän pitää mennä toiseen puutarhaan, ensimmäiseen puutarhaan, Edeniin. Ensimmäinen Mooseksen kirja 3. luku, syntiin lankemus. Ystävät, vielä vähän aikaa jaksatta, niin minä avaan tätä vielä. Tässä on hyvin tärkeä paikka. Ensimmäinen Mooseksen kirja 3. luku, jae 17. Aadamille sanotaan näin, joka edustaa ihmissukua, meidän kaikkien esi-isä, joka oli langennut synti. Ja Aadamille hän sanoi, koska kuulit vaimoasi ja söit puusta, josta minä kielsin sinua, sanoin, älä syö sitä. Tässä oli ovellaan tavalla piru vienyt tämä luomisjärjestyksenkin väärin, eli nainen oli tullut siellä johtajaksi ja niin edelleen. Vaikka Aadamille annettiin se tehtävä. No, kaikki tyyni. Niin kirottu olkoon maa sinun tähtesi. Maa sinun tähtesi. Muista, että Jeesuksen veri tippu maa. Vaivaa nähden sinun pitää elättäen itsesi siitä koko eliniän. Orjan tappureita ja ohdakkeita se on kasvava sinulle ja kedon ruohoja sinun on syötävä. Otsa hiessä sinun pitää syömän leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen, sillä siitä sinä olet otettu, sillä maasta sinä olet, ja maaksi pitää sinun jälleen tulee. Tämähän on tuttu hautajaisissa meillä, maasta sinä olet tullut ja maaksi sinun pitää jälleen tulemaan. Tämä kirous, mikä tuli langenneelle ihmiselle, otsa hiessä sinun pitää syömään leipäsi. Jeesus vuoti ensimmäisen kerran verta, niin se oli hikeä. Ja nyt ollaan jälleen puutarhassa, jossa tuli kirous. Toisessa puutarhassa, Getsemanessa, tuli siunaus. Kun veri muoti maahan, tuohon maahan, joka oli kirottu. Aadamin tähden se veripisarat, ne hikipisarat, jotka maahan osu, sovittivat myös tämän alueen. Sen takia ihminen pääsi siitä, että hän ei enää tarvii Jumalallekään yrittää otsahiessä kelevata, eikä hän kuole enää, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen. Niin sen takia mä en oikein tykkää tästä hautajaissa lauletaan, tai sanotaan tämä, että maasta sinä olet tulee maaksi, sinun pitää jälleen tulemaan. Se on kirous. Ei uskovaisilla ole kirousta. Paremmin pitää lukea joku Uuden testamentin paikka, vaikka 1 Korintolaiskirja 15, että kuolema, missä on sinun otasi. Ja voitto on saatu. Mutta kaikki tyyni. Kristuksen veri. Tässä näin. Sen piti vuotaa maahan. Se oli näin tarkka, että tuli täytettyä tämä Getsemanessa ollut kirous. Se sillä lailla, kun se ihmisen lankeemus ja kirous alkoi samalla lailla hikoilemalla, Kristuksen piti se lähteä sovittamaan, kun mitä tässä sanottiin. Ja tämä on erikoinen myös siinä, että Getsemanen tapahtumat sijoittuvat yöhön, noin 3 yöllä. Siitä Jeesus tunnin 3 tuntia rukoili siinä. Noin 3-6 asti, se oli kukonlaulu aikaa sitten ja Pietari lankesi siellä aamulla. Se on noin suunnilleen, tarkkoja aikoja ei mainita, mutta ehkä 2-3 välistä siihen aamu 5-6 oli Jeesus siellä Getsemanessa. Tällä oli myös tämä ihmisen syntiin lankeemus, se on erikoinen, että täällä on myös ilta. Mä luen pienen katkelman täältä. Täältä mennään pikkusen taaksepäin, jakeesta 8. Ja he kuulivat, kuinka Herra Jumala käyskenteli paratiisissa illan viileydessä. Ja mies vaimoineen lymyysi Herran Jumalan kasvo edestä paratiisin puiden sekaan. Mutta Herra Jumala huusi miestä ja sanoi hänelle, missä olet? Hän vastasi, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti ja sen tähden minä lymyysin. Ja hän sanoi, kuka sinulle ilmoitti, että olet alasti? Etkö syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä?
Mies vastasi, vaimo, jonka annoit olemaan kanssani, antoi minulle siitä puusta ja minä söin. Ja sitten vaimo vastaa ja niin edelleen mennään tähän. Tähän sitten, kun Jumala lukee kirouksen. Se on samalla lailla myös yksilö ihmisellä, kun me lähdemme ristintielle Jeesuksen seuraamiseen, niin alkaa Getsemanesta se tilanne. Alkaa semmoisesta, että ruvetaan kyselemään. Tulee niitä kysymyksiä, että missä sinä olet, missä sinä menet. Ja huomaa tässä tämä asia, että Aadam ja Eeva ei tunnustanut syntejänsä, vaan syytti toisia, syytti olosuhteet. Taas kun menemme sinne toiseen puutarhaan myöhemmin, niin siellä on Jumalan poika, joka syyttömänä suostuu syntisen paikalle. Ja se on meille ihmisille niin vaikea uskovaisillekin tunnustaa syntejänsä. Tässä esimerkiksi TV7 kanavalla oli nyt hiljattain Paavo Järvinen, niminen Jumalan mies, sanon tämän, että Jumalan mies, profetoimassa, että sotaa ei tule Ukrainan tilanteesta, että Herra tulee se estämään. Seuraavana päivänä alkoi kuitenkin sota. Ei siinä mitään, me voimme erehtyä, me emme täältä kivitä. Mutta kun tuli seuraava ohjelma siinä, niin missä se Aadami oli? Se oli lymyämässä pusikossa ja ei ollut Paavo Järvinen tullut ohjelmaan, kun oli seuraava sarjan ohjelma. Miehet murtavassa rukouksessa, niin hän oli lähtenyt pois siitä, eikä kukaan muukaan tunnustanut, niin kuin tässä koko tarinassa tunnusteta ihminen siinä. Kyllä se on ihmiselle vaikea tunnustaa syntinsä. Mutta Jeesus, se on ihmeellä, että hän ikään kuin tunnustaa syntinsä, vaikka hän ei ole syntinen. Hän ottaa meidän syntimme kannettavaksi syyttömänä, suostuu siihen paikkaan. Tämä Jumala tosiaan kyselee meiltäkin aika ajoin, ja tässä oli mielenkiintoisia kysymyksiä, mikä kysytään. Tämä yksi viimeinen kysymyskin tässä Aadamille kysytään tässä, että kuka sinulle ilmoitti, että olet alasti? Etkö syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Tässä oli Jumalan ohje, Jumalan teologia, ja sitten oli joku toinen tullut sotkemaan hänen teologiansa, hänen ajatuksiansa. Se on erikoinen kyllä, kun Jumala vetää sinne, niin kuin Jeesuksenkin, yksinäisyyteen ja semmoiselle paikalle, kun meitäkin aletaan kutsumaan, niin siinä käy vähän niin kuin Getsemanen yössä, että alkaa kaverit lähteen pois. Jeesus otti vaan Pietaria, Johanneksen ja Jaakobin, vaan ne parhaat kaverit meni yksinäisyyteen ja meni Herra eteen vuodattaa asioita. Ei ihminenkään voi auttaa siinä, mutta tulee tämä kysymys ja tämä on hyvä kysymys. Kuka sinulle ilmoitti, että olet alasti? Mikä sun tämä teologia sun syntisyyden suhteen ja kuka, mistä hän mahtoi tulla sulle synnin tuntu? Ja mistä tuli tämä kaikki? Nämä on valtavan hyviä kysymyksiä, joista ihmisellä lähtee se paikka, kun meille tulee etsikkoaika. Tämä Getsemane kuvaa ihmisen etsikkoaikaa myös. Että lähdemmekö me ristintielle? Annapas, kun minä avaan tästä aiheesta, ystävä, sinulle tähän loppuun vielä Johanneksen evankeliumista. Koska siellä puhutaan näistä hyvin syvällisesti tästä Getsemanesta. Johanneksen evankeliumi 18. luku. Katsopas, ystävä, täällä sanotaan tällä lailla. Johannes 18 ja sieltä kaksi ensimmäistä jaetta. Kun Jeesus oli tämän puhunut, lähti hän pois opetuslastensa kanssa Getronin puron tuolle puolelle. Siellä oli puutarhan, johon hän meni opetuslapsinensa. Se on Getsemane, puutarha eli maatila. Mutta myös Juudas, joka hänet kavalsi, tiesi sen paikan, koska Jeesus ja hänen opetuslapsensa usein olivat kokoontuneet sinne. Kuinka monesti Suomessa on vietetty pääsiäistä? Kuinka monesti näitä pääsiäisenä tuodaan näitä asioita? Kuinka monesti, ystävä, sinullekin on Jumala voinut puhua, on voinut sinua kehottaa tulemaan hänen tykönsä? Kuinka se on tuttu paikka tämä pääsiäisen paikka, tämä Getsemanen paikka? Mutta kuulemmeko me Herra äänen siellä, kun hän kutsuu? Että nyt on se aika.
sekö hän vie meitä ja kutsuu ristin tielle? Kuka uskoo meidän saarnamme, kysyy Jesaja. Ja jos me hylkäämme etsikkoaikana tuon kutsun, niin me olemme niin kuin Juudas sitten. Me lähdemme Juudaksen tielle, sillä niin kuin Jeesuksessa kaikki, minä näen tämän Getsemanen hyvin tärkeänä paikkana, mä oon tästä aikaisemminkin siinä tuonut. Minä näen sen sillä, että ristiä ei olisi tapahtunut, ei helluntaita, eikä edes Pilatuksen eteen menemistä, jos ei tätä asiaa ole ratkaistu Getsemanessa, siinä tuskassa. Sen takia se on ihmiselläkin, kun kuulet kutsun, sen Getsemanen kutsu, ja Jumala alkaa puhumaan siihen. Niin sä oot semmoisessa risteyksen paikassa, että toisessa tiessä lukee taivas Jeesuksen kanssa, toisessa lukee helvetti syntien kanssa. Ei joku kaksi loppusijoituspaikkaa, kun me tästä lähdemme. Me joudumme siihen ratkaisun paikalle, eikä sitä voi milloin tahansa tehdä sitä ratkaisua, koska tosiasia on, että ei sitä tiedä milloin tahansa. Itse kukin kuolee. Niin kuin kerroin, minäkin olin koronassa tuossa ja vasta tässä tänään kuulin juttu, että oli yksi läheinen uskovainen saarnamies oli kuollut tuossa Seinäjoella. Ja sitä ei tiedä, miten kauan meillä annetaan päivää, milloin tunnetaan aikaa, milloin tämä loppuu. Mikä tämä on tilanne? Mutta semmoinen yksi näkökulma, mikä tähän pääsiäiseen on, mikä on esimerkiksi katolilaisella kirkolla ja uskonnollisuudella ja semmoinen inhimillä ihmisillä, että, sanoo, että on se kauhea tragedia, kun Jeesus kuoli. Ei Jeesus saa ristille mennä. Miksi hänen pitää kuolla? Monet ei vieläkään ymmärrä, että se on valtava voitto tämä pääsiäinen. Kahtokaapa, miten täällä Pietari ei ymmärrä tätä. Jota voisi kuvitella, että Pietari nyt ainakin ymmärtää. Täällä mennään eteenpäin tästä. No, ennen kuin mennään Pietariin, mä luen tuosta nyt muutaman jakkeen väliin. Tämäkin on tässä jakeessa 4. Silloin Jeesus, joka tiesi kaiken, mikä oli häntä kohtaava, astui esiin ja sanoi heille, ketä te etsitte? Huomaa, että tässäkin oli etsikko aika näilläkin menossa. He vastasivat hänelle Jeesusta nasaretilaista. Kuka tuo Jeesus on? Mikä tämä mies Jeesus on? Niin kuin mä monelle sanonut ihmisille, kun tuolla on evankeliota tai kohdattu tai muuta, että anna yksi päivä Jeesukselle. Selvitä, mikä tuo mies on, joka on ristissä, joka on vuosiluvussa, joka on juhlapyhissä. Se, mistä uskovaiset puhuu, mistä maailman luetuin, printatuin, tutkituin, käännetyin kirja puhuu. Mikä tuo mies on? Kuka on Jeesus nasarettilainen? Etsi hänet, kunnes löydät hänet. Ja nämä löysivät. Jeesus sanoi heille, minä se olen. Ja tuossa ei tuota se sanaa pitäisi olla, vaan siinä pitää lukea, minä olen. Se on Jumalan nimi. Ja Juudas, joka hänet kavalsi, seisoi myös heidän kanssa. Kun hän sanoi heille, minä se oli, eli minä olen, perääntyivät he ja kaatuivat maahan. Tässä on valtava asia, kun siinä kuule kaatuu itse kukin Jumalan pojan eteen, kun sä tajuat vihdoin viimein, kuka Jeesus. Se on ihmeellinen asia, kun itsekin tuli uskoa, että se oli niin kirkas asia, kun tajus, että hyvänen aika, Jeesus on Jumala. Hän on tullut meidän keskellemme, Immanuel. Tästäkö tässä on kysymys? Miten tämä on tämmöinen? Miksi multa oli hämärtynyt? Miksi multa oli peitetty tämä asia? En mä koskaan ymmärtänyt, kuka Jeesus on Herra ja valtias ja vapahtaja Jumala keskellämme. Vaan mä olin niin kuin joku uskonnollinen, joka ajatteli, että se on tragedia, kun Jeesus on kuollut ja murhe. Niin kuin Pietari tässä sanoo sitten. Voi hyvänä aika tämä Pietarin kuule sokeutta, mutta näin me on kaikki oltu sokeita. Katoppa tästä jakeesta 10. Niin Simon Pietari, jolla oli miekka, veti sen ja iski ylimmäisen papin palvelija, sivalti häneltä pois oikean korvan. Ja palvelijan nimi oli Malkus. Niin Jeesus sanoi Pietarille, pistä miekkasi tuppeen, enkö minä joisi sitä maljaa, jonka isä on minulle antanut. Tässä vaiheessa hän oli jo ottanut omakseen sen maljan. Niin sotilas, joukko ja päällikkö ja juutalaisten palvelijat ottivat Jeesuksen kiinni ja sitoivat hänet ja veivät ensi Hannasen luo, sillä hän oli Kaifaan appi ja Kaifas oli sinä vuonna ylimmäinen pappi. Ja Kaifas oli se, joka oli neuvottelussa, oli juutalaisille sanonut, on hyödyllistä, että yksi ihminen kuolee kansa edestä. No kyllä uskonnolliset ihmisetkin joskus sanoo ihan oikeita asioita. Juu, se oli aivan Kaifas puhuu 100% kirkasta evankeliumia, kiitos Jumalalle. Vaikka hän itsekään uskonut siihen.
että on hyödyllistä, että yksi ihminen kuolee kansa edestä. Katoppa, uskonnolliset ihmisetkin puhuu vahingossa ihan oikeita asioita, mutta ne ei ole itse siinä sisällä, niin kuin ei Kaifas ollut pelastuksessa sisällä, vaikka hän puhuikin ihan oikeita asioita. Mutta tämä Pietari ei vieläkään ymmärtänyt tässä, vaan hän lähti niin kuin lihan tiellä taistelemaan, että ei nyt Jeesusta passaa ristille päästään. Ja monet niin kuin nytkin ajattelee, että eivätkä ymmärrä, mitä nytkään maailmassa tapahtuu. Ja monetkin ajattelee, että vaikka joku tämä Päivi Räsäsen tapausta, hirviä tragedia, kauhia asia, ei tämmöistä saa tapahtua. Eivätkä ymmärrä, että Jumala on laittanut Räsäsen sinne julistaa evankeliumia, hän on suuressa voittosaatossa ja hän itse rukoili, että Jumala lähetä minut ja hänet lähetetti. Ja me uskonnolliset ollaan, että ei tämmöistä saa tapahtua. Meillä on ihan sama kuin Pietarilla, me oltaisiin kohta miekalla lyömässä sieltä Pride-liikettä tai jotakin muuta, kun me taistelemme sitten lihallisi puoli. Mutta tämä on aina hyvä miettiä, että onko meilläkin se uskonnollinen elämä semmoista, ymmärrämmekö me, missä me olemme? Ymmärrämmekö, missä tilassa Suomi on nyt? Ymmärrämmekö Ukrainaa, mitä siellä tapahtuu? Entä Venäjällä? Entä minun elämässä? Vai onko meillä niin kuin Pietarilla semmoinen usko ja mennään ihan pieleen? Kiitos Jumalalle, Pietari ei jää tähän kuitenkaan. Pietari viimein tajuaa, kun Jeesus on noussut kuolleesta. Mennäänpä Johanneksen evankeliumia, ystävämme viimeiseen paikkaan. Hän vihdoin ymmärtää, että missä hän oli mennyt pieleen. Sen jälkeen, kun hän oli täysin romuttunut se oma uskonnollinen elämä. Hän oli 3 kertaa hiilivalkealla tulen ääressä kieltänyt Jeesus. Ja samalla lailla 3 kertaa hänen tuli tunnustaa Jeesukselle vastata kysymykseen, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä muut. Ja siinä se tuli jälleen huomaan, kun kuitattua nuo asiat. Pietari oli nimittäin kirouksen uhalla kieltänyt Jeesuksen. Hän oli sadatellut, ja se tarkoittaa lausua kirouksen. Ja hän oli kiroillen sanonut, ettei tunne Jeesusta. Mutta Raamatussa sanotaan, että kaikki pilkkaamisetkin saa anteeksi. Vaikka minkälainen ateisti pilkkaaja ollut, saat kaikki syntis anteeksi. Ja täällä, katoppas sitten, Pietari tajuaa viimeisen. Evankeliumi täällä. Mennään ihan Johanneksen evankeliumin loppuun, 21 luku. Viimeinkin täällä toisella hiilivalkealla hän ymmärsi, mistä tässä pääsiäisessä on kysymys, mitä oli Getsemanessa kysymys. Täällä näin Jeesus sanoo sen jälkeen, kun hän on antanut Pietarille tehtävä siinä, että ruokin lampaitani. Täällä jakessa 18 ja 19 Johanneksen evankeliumi 21. Totisesti totisti minä sanon sinulle, Pietarille, kun olit jo nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdot. Se oli se miekalla lyövä Pietari. Mutta kun vanhenet, sinä ojennat käteesi ja sinut vyöttää toinen ja vie minne et tahdo. Tässä on jo tämä, että hän profeettoi tässä, että Pietari alkaa ymmärtää evankeliumi suostumiseen Jumalan tahtoon, niin että hän ojentaa käteensä. Ei laita enää hanttia, ei enää vedä miekkaa, ei enää taistele sitä vastaan, vaan totisesti käy niin kuin Jeesus sanoi, että sen maljan, jonka minä olen juonut, tekin olette juova. Ja sitten viimeinen jae. Mutta senhän sanoi antaakseen tietää, minkälaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa, ja tämän sanottua hän lausui hänelle, seuraa minua. Ja tämä Getsemane, ystävä, mitä minä tässä avasin sinulle lyhyesti, tässä on kysymys Jeesuksen seuraamiseen lähtemisestä. Se on jokapäiväinen ristimme, ja se on se tie, joka meidät vie myös kuoleman paikalle. Mutta se on myös tie, joka vie uuteen elämään, se on tie, joka vie helluntaihin, se on, joka vie Jumalan siunaukseen ja armoon siinä, kun me seuraamme Jeesusta Kristusta. Aamen. Sä verta hikoilit.
Jeesus, sinä taivuit Isän tahtoon kokonaan. Jeesus, sinä valmis olit ristin kuolemaan. Jeesus, sinä kuljit ylös tietä Golgataan. Jeesus, sinä kannoit ristin synnit maailmaan. Jeesus, sinut orjan tappuroilla kruunattiin. Jeesus, sinut edestämme ristiin naulittiin. Jeesus, sinä kestit kaiken hiljaa vaieten. Jeesus, sinä uhrin annoit tähden syntisten. Jeesus, sinä huusit viimein täytetty se on. Jeesus, sinä taistelit ja kuljit voittoon. Jeesus, sinun veresi voi minut puhdistaa.